jos puhutaan sun tuollaisesta perusduunipäivästä, nyt ei puhuta näistä baleista, koska ne nyt on, ei varmaan ole sitä ihan joka... duunipäivä, niin, niin miten se muodostuu? Joo, no siis mulla on monesti siis päivään kuuluu ainakin yksi palaveri. Se on sitten Skypessä tai se on sitten jossain asiakkailla tai sitten, meillä on siis toimisto, me istutaan 4 blokkaajan kanssa yhdessä samoissa tiloissa, että sitten meillä on sielläkin kyllä neukkareita, mutta periaatteessa se on suurimmaksi osaksi sitä, että mä istun työpöydän ääressä ja kirjoitan tai suunnittelen kuvauksia tai buukkailen jotain ja soittelen, tiedustelen tiloja tai kontaktoin asiakkaita, teen tarjouksia. Ihan semmoista perus niin kuin duunia, mitä varmaan monessa muussakin tämän tyyppisessä firmassa tehdään. Sitä suurimmaksi osa sitten tietysti kuvataan. Ja monesti niin kuin ne kuvauspäivät on, varsinkin tänä päivänä, niin me tehdään niitä aika silleen, niin kuin tehokkaasti, että sitten saatetaan tehdä niin kuin useammat asukuvat päivässä, tai että se ei ole välttämättä semmoista niin kuin ihan reaaliaikaista. Välillä tietenkin tulee niinkin, että sattuu hyvä kohta, että no käydään lounan jälkeen vaikka kuvaamassa asut ja näin, mutta... Mutta sellaista se on. Sitten on niinku periaatteessa mä jaan ne niin, että mulla on ne toimistopäivät ja sitten mulla on ne kuvauspäivät. Mm. Ja et näitten välillä. Ja sitten aika paljon tulee myös matkustelua ja liikkumista. Heitä on joka kuukausi ainakin jossain päin. Radio Aalto. Paras sekoitus.